Vaikka perätään ihmiset. Mun on sellainen, että jotka jenee. Sitä vähän maideita kuvaillaan. Etäkoulupäivästä kyllä. Kyllä etäkoulupäivästä maideita otetaan nyt näin. Otakaa huutaa aamu, pitää osaa luottaa sitä ja hoitaa. Suomen kuunnen kuin aamuohjelma. Pahoittuu tässä kuvaillaan, vähän surkee. Kuten on hämärätä mun kämpössä. Sitä kameran mukana. Tuohan mä oon tullut ihan varoittaa, kun on kameran mukana. Ei oo niin. Niin varoittaa. Jeps, ei kamaa muuta. Jeps, moi moi. Jeps, tässä on aika koulussa nyt. Tässä juttuja ja aivan aivan juttusysteemistä. Sitten oli uutistehtävä tähän. Hoitu mun rääkkää se. Tää ei tästä kohta. Tiitsi mun sitten ongelmassa johtaisen. Opetan tän tähän. Tänään yhtä perituttiin takana, niin tänään me tullaan pelaamaan. Sillä että se itkemättä tämä ohjelma, niin on vähän se näppuraita kokeen, kun ne on pelannut muita perejärveä. Joten, sitä odotellessa, hei. Rappaa tykkäät, heitä kommenttia. Tähän väliin jo tykkää. Tiedä kanavat ihmiset uusi, täällä ei mua muuta tiedä. Voidaan ottaa videoa katsomassa, että jotain mesuret tähän videoon ja oikeastaan. Tää on aika pirun kujuin tälle, pahoin tuolta kirjallista rahasta tiedän, että tää on todella kuju video, tää on pakko tehdä mesuketta. Jees, ja käytän pihallakin muuhun. Mulla on ottaa kuvia sellaisen pihallan. Jees! Tänne mesin etäkoulun päivä mesin. Että perjantai kyllä. Mä haluan olla tuota videoa editoida. Huiskahtaa yhtä. Pikkuinen jälkeen puolen päivän YouTube. Kyllä meitä kiittää kuittaa, seurataan. Ja jos on jotain tiedotusasioita, mä haluan vielä muistuttaa käydä ihmettelyä. Ei mulla muuten, mä vain. Jets ja sitten tiedotusasiaan. Krähem. Niin on paikalla. Ja. Näin, että miten on korona, minä olen ilmoitannut asia. On se aamun riittyen. On aamun kyllä yhdessä. Tulee Ämeri Libe, kyllä. Ja on se vieras. Tulkää ihmettelemään. Tämä on muuta, taas moi moi. Seuraava video on. Jäätään 3 aamua läpipintä kaikki YouTubeen. Mun kanava seuraamaan NHL. Maailman toiseksi parasta kiekkoa. Ei ole sen kiekkoa, mulla on tosi parasta. Kyllä. Jäätään 3 aamua, taas moi moi. Tiedätkö, katsokaa ja kommentoikaa jne. Mulla muuta.